Ja tömistä, nyt on aika tömistä, on aika tömistä. Hyvä. Mahdotko pyörii paikalla ympäri? Yksin tai kaveriakin ottaa kädestä kiinni tai pyöritellä käsiä. Hei, hyvä. No nyt on aika pyöriä, pyöriä ja pyöriä. Nyt on aika pyöriä, on aika pyöriä. No eteenpäin pyörälle, taputuskädet. Oi, hyvältä kuulostaa, joo. Hei, taputellaan. No nyt on aika taputtaa, taputtaa ja taputtaa. Nyt on aika taputtaa, on aika taputtaa. Pomppujalat, onko ne mukana? Joo, hyvältä näyttää. Hei, pompitaan. No nyt on aika pomppia, pomppia ja pomppia. Nyt on aika pomppia, on aika pomppia. Hienosti meni, taputapa itsellesi ja ihan kaikille.